Moro, moro. Tässä on Koreli taas ja tervetuloa seuraamaan kolmatta osaa tästä AQ3D:n Open Beta-vaiheesta. Eli tosiaankin tämän videon aiheena on tällä kertaa sitten nämä tulleet päivitykset. Tässä vähän aikaa sitten tulleet, tai oikeastaan eilen vai tänään tullut päivitys. En ole ihan varma kumpi se on. Mutta 16 tai 17 päivä. Jompi kumpi. Ja sitten tämä uusi interfeisi, tai no, GUI oikeastaan, eli graafinen käyttöliittymä. Ja asetukset, käydään nekin läpi sitten tässä. Ne on nyt jonkin aikaa tässä pelissä kyllä ollut jo, mutta mä en ole tehnyt videota sen takia. Pelkästään näiden asioiden takia. Eli nämä paikat on tosiaankin muuttunut, te varmaan näette, kaikki nämä skillit on eri paikassa ja menut on tällä ja menusta nyt on ihan varma. Heiko, joo, kyllä nekin taitaa olla. On jo, kaikki on, näiden kaikkien paikat on muuttunut. Nämä ei ole pysyvät välttämättä, mutta todennäköisesti tulee olemaan, koska tämä on samanlainen, samassa paikassa aika lailla nämä skillit ja toi chattiboksi ja toi ukkelin nimi on kaikki samassa paikassa. Vähän niin kuin Adventure Quest Worksissa, niin todennäköisesti tulee jäämään ehkä tälleen. Mutta kuitenkin sitten asetukset on muuttunut, niistä on tullut vähän monipuolisemmat. Vähän. Ja tässä ovat asetukset ja mitä täällä sitten on. Tämä Friend Invites on tullut vähän aikaa sitten, koska sitä ei ollut tullut silloin tämän asetuspäivityksen mukana. Mutta tosiaankin täällä on musiikki, sitten on äänet ja sitten on Whispersit ja Friend Invites on tässä General Sound Optionsissa. Ja sitten on Graphics ja Camera Optionsit. Tuossa on Graphics Quality ja Depth of Field ja Bloom. Itse näitä kauheasti käytä. Tai en käytä ollenkaan. Niitä voi testata mitä ne tekee sitten. Kyllä mä oon testannut ne, mutta ei niistä sen enempää. Sitten on Sensivity. Nää on Camera Optionsit ja tosiaankin tää sitten, kaikki ei ehkä tiedä sitä, niin mä en oo varma mikä tää Sensitivity on. Mä en edes tiedä mikä tää oikeastaan on. Enkä ala selvittele sitä. Mutta Zoom Speed taas on se, että minun käsittääkseni, että mä voisin tässä näyttää, ettei sitä huomaa, mutta se on tämä zoomaus, että kuinka nopeasti tää zoomaa sitten. Jos mä rullalla laitan zoomaamaan, mä saan aika kauan tai aika monta kertaa pyöräyttää, että se zoomaa. Ja sitten jos mä laitan sen täysille vaikka, niin sitten tulee heti tälle melkein parilla, kolmella pyöräytyksellä. Ja, no, mutta laitetaan nyt tää tähän oletukseen ensiksi vaikka. Mä pidän sitä oletuksena. Sitten on Field of View. Ja se näkee tässä heti, kun mä teen tämän, niin mitä se vaikuttaa. Se vaikuttaa juurikin näin. Joille jotkut saattaa tykätä tästä. Eli tässä saat nyt vielä zoomattua vielä lähemmäs. Näin. Hienosti. Kun on tää ihan hieno tällainen. No, kukin pitää. Eli tästä on lyhennet tosiaankin Full Field of View. Mutta ei siitä sen enempää sitä asetuksesta. Mä sen paremmin ala selittää näitä. Pääasiaan, että ymmärtää mitä mikäkin tekee. Resetoidaan taas tämä. Sitten. Ja sitten on, no, näissä nyt ei ole mitään ihmeellistä oikeastaan. Täällä on resoluutiot. Ei tässä ole mitään sen erikoisempaa. Sitten on näppäin nämä keybindingit. Täältä voi sitten muuttaa näitä, jos haluaa. Mä en nyt koske niihin, koska mulla ei ole aihetta. Mutta tosiaankin nämä 1, 2, 3, 4, 5, näähän on tietysti noin hyökkäykset. Nämä 1, 2, 3, 4, 5 ja sellaista. Toggle UI Use menu. Noita mä en testannut. Tap on next target ja sellaista. Täällä on sitten nämä liikkumiset, että no movement, eli mihin ukkeli liikkuu, hyppy. Sun muuta. Mitäs tästä nyt tästä uusta sitten tapahtuu? Okei, sitä aukeaa potio nyt, ollaan hieno.
on hyvä tietää, meidän ei tarvitse tonne aina mennä. Siis joutuu tekemään tällä ja sitten tällä, että voidaan tästä niinku hienoa, se on siinä. Ja mikä tää nolla sit? Mä en ole varma tästä nollasta. Keypad nolla. Aha. Ja se on tämmönen, mä en enää tiedä mikä tää on. No. Se on tosiaankin keypad nolla. Ainakin oletuksena. Et numlock tota pitää olla päällä, kun tän tekee. En tiedä mikä tän idea sitten on. Joku haluaa pelata ehkä ilman tätä näitä sitten. Ilman tätä user interfacea. Huita. On se ihan hieno. No, ei sitten sen enempää oikeastaan sitten. Ja ottaa numlokki pois päältä sitten. Mä en ymmärrä miksi tää käyttää tätä asetta. No, eli ei sitten sen enempää siitä asiastakaan. Mennään takaisin tähän muotoon. Vaikka ehkä olisi parempi vaan pitää tossa. Siinä oli oikeastaan ne valikot sitten. Mennäänpä sitten tänne Barrow Dropiin. Siinä on tullut päivitys. Eli sinne pääsee, oliko se Green Cardista, eikö Barrow Droppi, Barrow Pointtiin. Ja sitten sieltä Barrow Droppiin. Sinne pääsee myös kirjoittaa Join Barrow Drop. Mutta liitytään sinne vasta kohta. Elikkäs, kun sä menet tähän ovelle, tässä on tämä ratas. Siitä on Barrow Drop, Drop Challenge. Ja Barrow Drop, sun pitää tehdä tehtävät siellä ennen. Siis ne kaikki tehtävät ennen kuin sä pääset Drop Challengeen. Näissä taitaa olla level-vaatimuksetkin mun käsittääkseni. Tuollahan lukee tuolla Patch Notesissa. Sieltä voitte käydä lukemassa sitten enemmän tietoa. Mutta käydään nyt täällä Barrow Dropissa ensiksi. Ja sinne tosiaankin pääsee myös tällä Join Barrow Drop. Ja tää toinen on varmaan sitten Barrow Challenge. En oo ihan varma. Katsotaan. Tai sitten tänne ei oo mitään. Tai sitten se on tää Drop Challenge. Vittu meni. Okei, se on Drop Challenge. Tää toinen siis. Kai. Juu on. Mutta mennään nyt tänne Barrow Droppiin ensiksi. Näytän sen paikan. Nää on ihan samanlaiset nämä paikat muuten. Ainoa ero mikä näissä on ne hirviöiden tasot ja sitten nämä craft-esineet ja kaikki tämmöiset dropit. Muuten nämä on ihan identtiset nämä paikat oikeastaan. Eli täällä on ne questit. No. Nämä questit tulee näkyviin sitten kun sä oot tehnyt tämän paikan nämä tämmöiset niin story questit oikeastaan. Ja nämä on sitten niitä esineitä, mitä tarvitaan tuossa crafting shopissa. Tai crafting, niin. Kyllä täällä. Täältä saa Vora Staffin level 8. Se on tämän näköinen. Ja sitten Vora Sphere. Tämän näköinen. Sitä on sitten tuommoiset, voit tulla itse katsomaan. Sitten ja sitten on potioneja näemmä. Mulla näyttää olevan tikloveja vähän. Kloveja, mistäs näitä muuta mahtoi saada? En tiedä. Se maksaa 400 vielä. 5 minuuttia. Voisin mä ottaa, en mä en ole mitään muuta kateen noilla tikloveilla. Ja tota, sen lisäksi sitten tuolta bossilta saa vielä droppina. En tiedä drop-rateja yhtään. Kuulemma harvinaisia. Harvinaisia droppeja. Mutta en ole missään Twitterissä nähnyt mitään sellaista viittausta, että olisi niinku varmistettu se, että ne on yhden dropin rateja oikeasti ne esineet. Sitten, et. Tää tosiaankin tämä bossi tiputtaa Warhammerin. Se oli vielä 8 ja te voitte Adventure Quest 3D-wikistä käydä lukemassa lisää sitten. Se on kai näin. Warhammer. Mutta tota, riittää, että kirjoittaa sinne hakukenttään Vora, niin sitten löytyy kaikki esineet, Vora-esineet. Ja, tai sitten käytte etsimässä tällä, tällä bossin nimellä, niin löydätte lisää tietoa. Agivora.
lopetanut se hyökkäyminen. Ja... Tosiaankin tällä paikassa sitten ei enempää oikeastaan ole, kun jos niin kuin haluaa noita esineitä hommata, jos on 8-levelinen tai semmonen suunnilleen, niin sitten tuolta crafting shopista noin esineet ja sitten tuolta bossilta se hammeri. Täällä oikeastaan sen enempää tällä paikassa on mitään näytettävää. Joten mennäänpä sitten sinne challengeen. Kai se oli Drop Challenge, oli se. Tää on tosiaankin sitten toinen paikka, minkä te näitte siinä, kun mä painoin sitä ratasta. Siinä oli kaksi nappulaa, tää on se toinen oikeanpuolimainen, eli se haastavampi paikka. Ja täältä saa tuon... No täällä siis ei oikeastaan ole muuta kuin tää yksi questi. Tätä voi toistaa monta kertaa. Ja Mind Barely, sitä tarvitaan crafting shopissa. Tää saa Vorah Crestin ja se on tämän näköinen. Hassu, hattu ja sitten Brain Tickin. Se on tämän näköinen. Muistuttaa vähän tuota Slimeä. Ja tässä näkyy Mind Burn ja Agivora Eye. Ja Tick Body. Mä siis tätä viime yönä ja aamulla farmasin tätä bossia. Ja siinä meni sellainen vähintäänkin 3 tuntia saada tämä kypärä. Se riippuu kuinka hyvä tuuri käy. Koska ensinnäkin tämä Mind PR ei ole 100% droppi tuolta bossilta. Vaan siinä on joku tietty drop rate, mutta se ei ole 100%. Ja sitten tuolta bossilta saa myös level 15 aseen. Vorah Duggerin, jonka ehkä olette huomanneetkin, ne ketkä tietävät sen aseen olemassaolon, eli se on tämä, mikä minun kädessäni on. Ja sitä ei oikeastaan tarvitse enempää näyttää, mutta näytetään nyt kuitenkin previewistä vielä, ja sitten statsitkin näkyy tuossa. Se on tämän näköinen ase siis. Ja statsit on tollaiset, eli... Se on tällä hetkellä pelin paras attack-ase, jos niin kuin haluaa... attackia, niin tää on sillä lailla paras. Mutta muuten ne statsit on balansettu ihan hyvin. Kuten esimerkiksi verrataan tähän edelliseen tai tähän Skyblade'iin, niin siitä saa 56 healthia ja tästä saa 26 healthia ja siitä saa 51 manaa. Tästä ei saa ollenkaan manaa, tästä Vorah Duggerista. Siitä saa 135 attackia ja Vorah Duggerista taas 153. Ja Vorah Duggerista saa sitten 10% lisää hittiä ja tästä Skyblade'ista taas 5% lisää krittiä. Eli ne on kuitenkin tällä niin kuin balansoitu ne statsit, että tää nyt vaan on sitten paras attackissa, mutta muuten se sitten menettää noin manat ja vähän jalttiakin ja krittiä se nyt, ja menettää krittiinkin kyllä, mutta saamme sitten 10% lisää hittiä. Statsini ovat tämän näköiset tällä hetkellä. Huom tällä hetkellä. Mutta otetaanpa sitten täältä. No toi oli tossa kyllä, mutta otetaan nyt tää. No voitainkin saman tien ottaa tästä sitten, kun mä saan sen. Ja tämäkin sitten, näin. Ja laitetaan se päähän. Ukkeli näyttää nyt tältä. Ihan hieno se vieläkin. Vaikka mä tykkään enemmän siitä slimeista, mutta pistetään nyt tää päähän, kun se ei se mikään erityisen rumaa nyt ole. Eikä tätä näy vuoksi pelatakka. Se vaan statsia. Statsit nyt laski vähän, tai no... Ainakin tossa näkyy selvästi, että mulla laski dodge 5:llä. Ja nousi sitten 10:llä. Ei vaan siis crit ja crit power nousi 5:llä. Ihan ok statsit tälle. Defensekin taas laskee vai? No, en tiedä laskiko. Mutta ei siitä sen enempää sitten. Eli tosiaankin toi droppi tämän Duggerin saa tuolta bossilta sitten ja huomi jossain. Sekä ei ole 100% varmuudella tippuva ja... asiasta josta vielä mainnut ja en halunnutkaan mainita vielä.
halusin mainita vasta täällä paikassa. Ai. Niin tota... Tuolla bossilla on siis 10 minuutin respawn aika, eli sitten kun tota, se kuolee, niin siihen menee 10 minuuttia, että se respawnaa uudestaan. Ja tänne paikkaan muuten pääsee tälleen, kun mä äsken menin. Sitten pääsee vielä korkeammallekin vähän. Eli tosiaankin 10 minuutin respawn aika. Eli sen takia tässä menee aikaa tehdä toi questi. Ja saada tää droppi mahdollisesti. Joillakin käy hyvää tuuria, joillakin ei sitten. Eli joillakin käy vähän huonompi tuuri. Mä voisin tässä näyttää, kun mä tapaan tätä bossia. Tai tapaan kerran. Katso nyt. Sitten koska se spawnaa. Mahtaako se sitten oikeasti spawnata 9 minuutin kuluttua? Vai ei? Ei tässä keksi kyllä mitään tekemistä siinä välissä. Mut tosiaankin tästä paikasta vähän sen verran, että tää on vähän bukinen, kuten ehkä näette. Ja tosiaankin tässäkin on toi ihme joku näkymätön... Mä en tiedä, mä en osaa sanoa mikä siinä on. Olisiko se näkymätön? Tämmönen. Sitten tässä päästä vähän korkeammallekin vielä. No tämmönen näkymätön kuitenkin joku seinämä, en tiedä mikä siinä on. Vähän bukina. Ei oikein tehty loppuun tätä paikkaa. Ja sitten on tuo hieno puu. Mä en tiedä, onko tämä aika tarkoituksellisesti tehty, mutta tää on vähän vino tää puu tälleen. Niin pystyy kävelemään sen ylös sillä lailla. Menemään piiloonkin hienosti. Näin. Nyt mä oon täällä ylhäällä. Kukaan ei näe mua. Kukaan ei ikinä tule löytymään mua, jos ei tiedä tätä paikkaa. Onhan tuolla toi isompikin puu tietysti. Mutta se on todennäköisempää, että pelaaja lähtee etsimään sua täältä isosta puusta kuin täältä pienestä. Koska tätä ei kaikki edes tiedä, että tänne pääsee tällä piiloon. Tonne, kun pääsis vielä tänne, olisi mahtava, mutta tuskinpa pääsee. Mitäs tämä puu sitten? Tännekin pääsee piiloon. Harmoa, että täällä ei enää yhtään mitään muuta sitten. Paitsi jos tuota fovia muuttaa, niin ehkä sitten. Vähän häiritsevä paikka, kun täällä ei oikeesti näe yhtään mitään. Ei näe yhtään mitään mihin niin astuu edes. Se ihmeessä mä oon ilmassa. Tonne ei pääse. Tai ehkä pääse, en mä tiedä. Jos kokeilee tästä. Tuskinpa pääsee. Toi on muuten sellainen päivitys, mitä mä odottelin, tämä menun avaaminen. Et voi avata tämän, mikä menu tänne toi mahtaa olla. Lukeeks siinä? Use menu. Niin odotin sitä päivitystä, että siihen tulee pindi, koska mukavempi sitten... Mukavempi avata toi menu tosta ja sitten painaa vanna. Klikata kerran. Te ei tarvitse tehdä tälleen. Oikeesti, hei, mitä sä teet? Mä en oo tehnyt sulle mitään. Arr. Tajunnut animaatio. Miks toi hyökkää mun kimppuun? Mä en tehnyt mitään. Jaa, ei. Mä en ymmärrä. Tuisko se bossi kohta? 9 minuuttia sanottiin. Voisin mä ton ottaa tosta. Mä mielestä kyllä mihinkä tarvii. Onks täällä nyt tähän peliin, että on mitään muuta tulla sit oikeestaan, että... Patch notesissa sitten on kaikkea mitä niinku... Kaikki tärkeimmät. Nää joo, no tietysti onhan toi... Tämä viita tosiaankin sitten oli, unohdin siitä mainita, niin... Sen saa... Tai sai, ei saanut varmaan enää. Ja sen nimi on siis Rub of Determination. Ja sen sai... No tossa se lukee oikeastaan, niin ne ketkä sai leveli 15 ennen tätä patch 1.0.4. Tai sitten, tai siis, ja myös ne saivat tämän ketkä niin oli sanonut tietyn määrän EXP:tä ennen kuin tämä päivitys tuli. Eli sun piti olla 14 levelinen ja sun piti saada ehkä jotain, mä en nyt muista wikissä luki se summa, jotain 78 000 EXP:tä piti saada, että sä sait tämän viitan.
että kuitenkin sun piti näyttää, että sä oot vähän nähnyt vaivaa tota. Että sellainen. Mä oikeastaan keksin tässä mitään muuta nyt enää. Tässä ole mitään muuta oikeastaan. No ei näistä mitään, näissä nyt ei mitään sanottavaa. Mä farmasin noin kaikki noin. No. Noin skulutoverin level 15 esineet, paitsi armorit, niitä en farmannut. Enää mä varmaan näytinkin jo joo. Pumpkin lord setit on tuossa. Kaikki sitten taas vieläkin. Ja sitten se max tota tällä hetkellä attaakki, minkä voi saada, ne ketkä nyt on kiinnostunut attaakista, niin max minkä voi saada tota ilman tota warriorin boostia, niin on 889, ja se mitä sä tarvitsi, että sä saat sen max attaakin, niin on, no mä laitan ne päälle, ne tavarat, tämä viitta, tästä saa attaakki 51, ja sitten oli tämä ja olisiko mulla nytte, ei oo oikeita sinne päällä nyt, se johtuu tästä kypärästä muuten varmaankin, siitähän se johtuukin, Shadow Mask. Eli nyt on mahdollisimman suuri toi attaakki, minkä voi saada ilman tota warriorin boostia. Ja warriorin boostin kanssa se on siis 978, eli melkein tonni. Eli mulla siis on päällä, no tota ei lasketa tota armoria, mutta mulla on päällä tämä Pumpkin Lord Vines ja Shadow Mask, Shadow Shoulder, Shadow Gloves ja Shadow Belt ja Shadow Boots ja sitten on Vorahdacker. Ja Vorahdacker tarvitaan siihen, että sä saat mahdollisimman ison attackin, jos attack kiinnostaa jotakin. Itse en ole saa attackin perässäkään oikeastaan. 30 min olisikin. Ja. Jos näitä kamoja pitäisi hetken vielä päällä. Pääsit testaamaan ehkä Gathamoriakin vielä. Aika kauan tässä kyllä mennyt. Ja näytän siis kerran, kun mä tapaan tämän. Mä en enempää näytä. Tai en mä sitä kyllä yksin tapaa, mutta yritän olla kuolematta. Jos vaikka saisi joku hieno droppi, jos vaikka tulisi Duckeri taas. Eikä varmaan tuu. Täytyy sanoa, että tää puukko kyllä ihan siihen tuli. Täytyy sanoa, että puukko sopii jotenkin tähän settiin. Ei. Mulla on ihan väärä klassi, no perkele. Mä teen varmaan eniten damagea tähän, mä kuolen varmaan kohta. Ei vaan en näytä tekevä. Tähän minä tiin. Wait for me. Kuoleksen? Ei tullut sitä droppia. No, ei se mitään. No, pistetäänpä nyt tää mage päälle sitten ja käydään tuolla vielä tässä video loputtua. Tai loppuu kohta tää video, niin vielä täällä Shadow School Bridgellä ja Join School Tower. Mä en tiedä mitä noi tuolla oikein tekee noi tyypit. Mutta katsotaan, jos mä löytäisin Gathmori jostain täältä. Ilmeisesti en löydä. Ellen tapaa tota Skeletonia sitten. Löysinpäs. Apua. Mä yritän soloa tätä nytten taas kerran. Näitten parhaiden attack-tavaroiden kanssa. Ei varmaan tuu onnistumaan vieläkään. Mä oon lähimmäs päässyt tällä magiklassilla, mutta todennäköisesti mä en tuu onnistun soloomista.
Mutta yritetään nyt kuitenkin taas kerran. Tämä ei onnistu varmaan, kun tämä safety no niin ei tule onnistu, kun tämä yksi tuli tänne pilaamaan kaikki. Ei onnistu. Ei voi yrittää edes. Mutta todennäköisesti mähän tuun epäonnistumaan, koska mulla ei dotkee yhtään. Eikö onpas mulla dotkee muutenkaan? Oh. Voin sanoa, että mä en tuu auttaa sua. Menis nyt pois vaan. Luuleeko toi oikeesti tappavansa, että... Kai se sit luulee. Harmittaa vaan just tämän takia, kun täällä huoneessa näitä ketään olevan edes. Eikö on täällä noin tuolla keskellä? Tätä paljon mä teen damagea tällä yhdellä fireballilla. Järisyttävästi. Ei tästä soloomista mitään tule, jos noi tulee koko ajan tänne. Siis ei, nyt ei mennyt hyvin. Ja minkä takia mulla on tuon verran healthia? Tekikö se oikeesti noin paljon lämää? Nyt tuli dotke sille, tai se dotkes. Ai. Ei näitten kamojen kanssa ainakaan tuonnistumaan. Ai. Mutta kuten näemme, damage ei ole tärkeä. Enkä ole nyt siihen tähtääkään. Siihen parhaaseen damageen. Katsotaas miten, jos mä laitan ne sensitin, mitä mä oon käyttänyt itse, niin yleensä, niin miten käy sitten. Jos mä muistaisin esineet vaan. Se aloittaa ylhäältä aina. Tämä, ja sitten on, no ei tota, vaan tämä ja. Jos mulla sit vielä oli. Kypärä. Olisiko nyt oikee? Nyt on statsit oikein näköiset, paitsi että defense on noin pieni, eli todennäköisesti tuu epäonnistumaan. Ja dodgeihän mulle ei yhtään, niin... GG. Mutta tosta hitistä. Kato, kun en selvinnyt tänne loppuun asti kuolematta. Mä kuolin muuten oikeesti tosi helposti. Joka viittas vähän siihen, että mulla ei mitään chanssiä tätä vastaan. Jos mä pystyn selviämään tostakaan tänne elossa, niin... Miten mä voisin ikinä selviätä tota vastaan? Okei. Voisi sitä kerran yrittää tietysti. Tuuriahan se on. Täytyy olla oikea klassikin. Guardianilla se varmaan onnistus, mutta tää nyt vaan tänne testi. Enemmänkin. No, testataan nyt näillä tällä varustuksella sitten. Koitais nyt sitten tehdä jotain. Mulla ei dotkee yhtään, niin ei ihme, että mä selviä. Joo, sanotaan, että ihan hyvin se oikeastaan meni, mutta... Mulla tää defense ei ole, että... Ne vähän petollisia osa näistä esineistä. Kun ei jäädä semmosia statseja kuin haluaisi. Esimerkiksi mä olin... Mut toisaalta mä halusin nyt panostaa enemmänkin tähän... Hit, crit ja crit poweriin. Enemmänkin halusin niihin. Ja sitten mulla olisi mana ja... Health ja attack suht isot.
defense nyt on tosi matala, mutta sillä nyt ei mitään voi. Mutta hei, video oli oikeastaan tässä, ei tässä mitään enempää. Mä pidättelin teitä enempää, koska tässä videossa, tai tässä ei tähän peliin ei tullut mitään semmoisia niinku suurempia päivityksiä. Joten morjesta!